Joo, tervetuloa mun synttäriliveen. Mä oon Milla Tähkänen ja mun yritys Millainen Design viettää tänään 1.4. niin 10 vuotta. Ja tervetuloa juhlimaan mun kanssa. Ja mä laitan tämän tallenteen myös sitten sinne Facebook-ryhmään, niin muutkin, jotka ei pääse paikalla, niin pääsee näkemään tämän vielä. Ja jos sä haluat, niin laita chattiin hieman, että kuka sä oot ja millainen yritys sulla on ja montako vuotta sä oot ollut yrittäjänä. Ja toivoisin myös, että sinne ihan ryhmään voisi laittaa vaikka jonkun pienen postauksen ja esittelyn. Laittaisitte itsestänne, niin vähän tutustutaan toisiimme myös, että ketä täällä kaikkea on ja minkälaisia yrityksiä meillä on ja kuinka kauan me ollaan oltu yrittäjinä. Ja se ainakin kiinnostaa mua tosi paljon ja varmasti kaikkia muitakin ryhmässä olijoita kiinnostaa kyllä. Ja mä ajattelin, että mä voisin aluksi vähän kertoa lyhyesti mun yrityksen perustamisesta, että miten mä päädyin perustamaan mun oman yrityksen. Kaikkihan lähti oikeastaan vuodesta 2014 syksystä, kun mä olin oikeastaan ihan niin kuin normaali palkkatöissä semmoisessa mä olin niin kuin rautakaupassa ja olin maaliosastolla ja se oli tosi raskasta työtä ja mulla tuli niin kuin kädet ja varsinkin ranteet ja nivelet tuli siellä töissä tosi kipeäksi ja mä jouduin sitten sairaslomalle puoleksi vuodeksi siitä. Ne vaan paheni se kipu ja ne ranteiden ja nivelten ongelmat niin pahaksi, että puoli vuotta mä jouduin olemaan ihan suoraan pois töistä. Ja lääkäri kehotti heti siihen sairasloman alkuun, että rupeappa nyt miettimään uutta uraa ja uutta ammattia itsellesi, että sä et pysty niin kuin tätä ammattia enää tekemään. Ja mä tein silloin sitten heti, rupesin tekemään ammatinvalintatestejä ja miettiin, että mitä mä haluaisin tehdä. Että mikä voisi olla sellainen ammatti, jota mä pystyisin tekemään vielä eläkeikään asti. Ja graafinen suunnittelu sitten alkoi kiinnostamaan enemmän ja mä otin selvää sitten, että miten pääsis opiskeleen. Ja mä halusin hyödyntää mun vanhan, kun mä oon medianomi. Mulla on medianomin tutkinto siellä taustalla, että mä halusin hyödyntää sen. Ja mulla oli jo vähän niin kuin semmoista graafisen suunnittelun, semmoisia perusjuttuja jo siellä takana, että miten pääsis niin kuin vähän niin kuin nopeampaa kaistaa graafiseksi suunnittelijaksi. Niin sitten mä menin Helsinki Design Schooliin opiskeleen sitten ihan graafiseksi suunnittelijaksi ja valmistuin sieltä. Ja mä en sitten ihan heti jättänyt vielä palkkatyötä siinä, vaan opiskelin sitten niin kuin työn ohessa. Mä tein pienempää tuntimäärää. Mä tein muistaakseni kolme päivää viikossa ja opiskelin Helsingissä ja olin töissä Tampereella. Ja myös etänä paljon opiskeltiin ja tehtiin niitä tehtäviä etänä. Et se oli sellainen, että se sopi tosi hyvin siihen mun tilanteeseen, että mä pystyin rauhassa. Se kesti noin vuoden se koulutus. Niin mä sain rauhassa sitten niin kuin kouluttautua vähän niin kuin uuteen ammattiin siinä samalla. Ja siellä oli tosi ihania hyviä opettajia siellä Helsinki Design Schoolissa. Siinä oli Miika Saksi, oli opettajana ja Inka Järvinen oli TST:ltä ja Antti Uotila opetti meille logosuunnittelua ja Sanna Manderi kuvittamista ja me tehtiin Makian kanssa yhteistyötä ja sitten Niklas Ekblom Kokkoroa ja muualta ja Helsinki Type Studiosta opetti meille pakkaussuunnittelua ja paljon muita opettajia oli kanssa siellä, että se oli tosi hyvä koulu, että voin kyllä suositella, jos joku on kiinnostunut opiskelemaan graafista suunnittelua. Ja tammikuussa 2016 mä sitten valmistuin ja sitten mä kävin vielä Paula Suhosen vetämänä semmoisen Fashion Film-kurssin, missä me tehtiin videoita. Ja sen jälkeen mä sitten niin kuin päätin, että mä haluan perustaa oman yrityksen. Ja se oli niin kuin semmoinen luonnollinen jatkumo siihen, että kun valmistujat sais sitten tehdä semmoisia asioita, mitä itse haluaa tehdä.
Ja sitten mä menin myös siihen aluksi niin tämmöisen startup-yrittäjien yrittäjyyskoulutukseen, missä semmoiset perusyrittäjyystaidot sitten opettelin ja opiskelin. Ja mä halusin heti alusta alkaen niin oppia lisää markkinointia ja myyntiä, koska onhan se oman yrityksen pyörittäminen ihan erilaista, että se ei ole ihan semmoista tavallista myyntityötä, mitä siellä rautakaupassa teki. Ja mä sain aika niin kuin alussa heti jo semmoisia niin kuin pitkäaikaisia asiakkaita. Mä tein graafista suunnittelua, pakkaussuunnittelua ja logoja ja mainoksia ja taittotöitä ja tällaisia. Et se oli tosi hyvä, että ne jo vaan jotenkin löysi mut. Että mä olin siinä alussa, kun mä perustin yrityksen, niin mä rupesin itse tekemään itselleni nettisivuja. Mä halusin opetella tekemään, niin kun, että miten niitä nettisivuja tehdään. Niin mä silloin 2016-2017 vuosien aikana, niin mä itse opiskelin niin kuin koodaamaan ja koodasin itselleni nettisivut, ja ne on oikeastaan noin nykyiset sivut, mitä mulla on, niin siinä on pohjana se, eli mä koodasin sen WordPressin sinne kokonaan ja oman teeman itselleni sinne pohjalle, ja se on siellä oikeastaan vieläkin. Ja mä halusin oppia, että miten ne nettisivut toimii ja miten se koodaaminen, miten se toimii, miten se niin kuin käytännössä tapahtuu. Ja sitten mä halusin myös opiskella sit vielä lisää, että miten tehdään niin kuin toimivat nettisivut, että ne on myyvät ja asiakaslähtöiset, ja miten sinne niin kuin nettisivuille tehdään asiakaspolkuja ja näin. Ja mä opettelin sitten itsenäisesti sitten myös niin kuin näitä tekeen. Ja sitten mä vaihdoin sivuston rakentajaan tämmöiseen Elementoriin, joka on varsinkin graafisille suunnittelijoille tosi hyvä alusta tehdä tosi hyvän näköisiä nettisivuja. Ja semmoisia, että ne toimii ja ne on tosi monipuolisia ja sinne saa vaikka mitä ja ne saa tehtyä just sellaisiksi ne sivut, kun haluaa. Eli mä teen nykyäänkin sitten nettisivuja Elementorin sivuston rakentajalla. Ja sitten mä ymmärsin myös enemmän, että miten hakukoneoptimointi toimii, kun mä rupesin tekemään blogia ja kirjoittamaan blogia ja näin konkreettisesti, miten ne mun blogitekstit alkoi näkyä Googlessa ja miten niitä asiakkaita alkoi tulemaan sitten sieltä Googlen kautta automaattisesti. Et ne vaan löysi mut sieltä sitten, koska mulla oli niin hyvää sisältöä siellä mun nettisivuilla. Ja ei ole tarvinnut juurikaan mitään maksettua mainontaa käyttää mun yrityksessä. Ja nykyään suurin osa mun töistä on oikeastaan semmoisia suurempia suunnittelutöitä ja semmoisia kokonaisuuksia. Ja siihen mä oon niin kuin keskittynyt, että se on semmoinen mun bravuuri ja sellainen, mitä mä tykkään tehdä yritykselle. Ja myös niitä nettisivujen suunnittelua mulla on paljon ja tulee ihan hyvin asiakkaita sitä kautta. Sitten on niin kuin brändin suunnittelua ja tämä strategioiden tekoa mä oon nyt pikkuhiljaa alkanut tekemään myös yrittäjille. Ja mä oon halunnut rakentaa semmoisen niin kuin mun yrityksen mun itselleni sopivaksi ja semmoiseksi, että se on sopiva tahti tehdä työtä. Mulla on tarpeeksi vapaa-aikaa. Mä voin vaikka matkustella, jos mä haluan. Mä voin kokea uusia asioita. Ja sitten esimerkiksi luonto ja eläimet on tosi tärkeä juttu mun elämässä ja jonkun verran myös hyväntekeväisyyttä. On WWF:n kummina ja näin. Et on ihanaa, että saa niinku sillä omalla työllä niinku myös niinku auttaa muita. Ja se sopii mun luonteelle, koska mä haluan niinku vilpittömästi auttaa muita. Ja mä en ole semmoinen, että mä tykkäisin ihan hirvittävän paljon viettää aikaa somessa, ja mä oon halunnut rakentaa mun yritystä enemmän siihen suuntaan, että ei tarvitsisi olla koko ajan somessa. Siellä olisi semmoista ikivihreätä sisältöä sit somessa, ja sitten on tämä Facebook-ryhmä mulla, minne mä oon sitten aina välillä teen enemmän sisältöä ja välillä vähän vähemmän, mutta on semmoinen aktiivinen ryhmä. Ja mun mielestä yrittäjyydessä on niinku tärkeää, että kuuntelee
itseään ja ymmärtää, että mitkä on ne omat voimavarat ja se jaksaminen on tosi tärkeää ja rakentaa sen yrityksen niin kuin sen oman jaksamisen ja omien voimavarojen ympärille. Tekee sitä yrityksestä just semmoisen niin kuin itselleen sopivan. Ja yksinyrittäjyys sopii mulle ainakin tosi hyvin, että mä saan itse päättää, että mitä mä teen ja kuinka paljon mä teen töitä viikossa. Ja mä en ole rakentanut vielä ympärilleni mitään tiimiä, mutta tiedän, että tulevaisuudessa se on jossain vaiheessa varmasti se seuraava looginen askel eteenpäin. Mutta tällä hetkellä mä nautin ainakin yksinyrittäjyydestä ja tällä hetkellä tämä on ollut mulle sopiva. Ja mulla on ollut semmoinen voimakas tahto auttaa muita yksinyrittäjiä, sitten varsinkin sivutoimisia yrittäjiä, niin kuin saavuttamaan nopeammin semmoista oman näköistä yrittäjyyttä, joka on niin kuin selkeää, helppoa ja semmoista mukavaa, stressitöntä ja oman näköistä yrittäjyyttä. Ja vaikka aika monet kokee nämä ajat tällä hetkellä aika haasteellisiksi ja on niin kuin vaikea saada asiakkaita, niin mä haluan silti näyttää, että sen ei ole pakko olla semmoista haasteellista yrittäjyyttä ja vaikeaa yrittäjyyttä, vaan että sä pystyt itse myös vaikuttamaan niihin asioihin. Ja käyttää sitten tämmöiset mahdolliset suvantovaiheet sun yrittäjyydessä niin hyväksi ja vaikka kehittää yritystä paremmaksi niissä vaiheissa. Ja kehittää sitä omaa yritystä niin kuin itselle paremmin sopivaksi. Ja mun mielestä tämä on ihan täydellinen aika just siihen niin kuin oman yrityksen kehittämiseen. Ja mä tässä webinaarissa ajattelin kertoa teille 10 asiaa, jotka mä muuttaisin yksinyrittäjän bisneksessä. Ja nämä 10 asiaa tulee niin kuin mun omasta kokemuksesta ja sitä, mitä mä oon nyt 10 vuoden aikana nähnyt muilla yrittäjillä, että mitkä on ollut semmoisia haasteellisia juttuja. Ja että mitä jotkut yrittäjät on sitten alkanut tekemään toisin ja saanut tuloksia niin kuin siinä omassa yrittäjyydessä ja mitä mä oon tehnyt toisin ja miten mä oon kehittynyt tässä 10 vuoden aikana. Ja niin kuin sen tavoitteena on saada sitä yrittäjyydestä just sitä levollisempaa ja tuloksellisempaa yrittäjyyttä. Ensimmäisenä kohtana olisi niin kuin selkeys. Eli selkeys on yrittäjyydessä oikeastaan sen niin kuin kaikkein tärkein asia. Eli sä tiedät itse selkeästi sun oman päämäärän, ne sun ihanneasiakkaat ja sen sun kilpailuedun. Että miten sä erotut muista, millaisilla palveluilla sä luot eniten arvoa niille sun ihanneasiakkaille. Eli ihanneasiakkaat on sellaisia, jotka niin kuin on kaikista sopivimpia sille sun palvelulle, jota sä tarjoat. Ja se on se niin kuin kaikista parhain asiakaskunta, joka voisi ostaa niitä sun palveluita. Ja mikä olisi se semmoinen niin kuin eniten arvoa tuottava palvelu niille sun ihanneasiakkaille ja miten sä pystyt kaikista parhaiten niin kuin viestimään heille siitä. Ja se on tosi tärkeää myös, että sulla on selkeä missio ja visio ja sä tiedät tosi tarkkaan, että mihin sä oot menossa sun yrittäjyyden kanssa, mikä on se sun päämäärä ja mihin suuntaan sä oot. Mihin suuntaan sä haluat kehittää sun yritystä eteenpäin. Ja myös on tärkeää, että sulla on selkeä brändin ääni, oma ääni. Eli miltä sä kuulostat tuolla netissä ja sä tiedät, että miltä sun brändi näyttää. Ja kakkosasiana tässä listalla onkin sitten brändi. Eli kaikilla yrittäjillä on oma brändi. Ja se ei ole pelkästään niin kuin suurien yritysten yksin oikeus, vaan että brändi määrittää sen, että miltä se sun yritys tuntuu ihmisille, että, jotka tutustuu suhun niin kuin vaikka ensimmäistä kertaa. Että brändi on se tunne, joka ihmisten niin kuin kokemusten kautta rakentaa
niin kuin sitä sun yrityksen mainetta. Brändi on sitä, että mitä sun asiakkaat itse niin kuin tuntee, kokee ja kertoo eteenpäin. Ja tähän sä voit ja siihen kannattaakin vaikuttaa, eikä jättää sitä vaan niin kuin sattumanvaraiseksi jutuksi. Brändin suunnittelu luo sulle myös sitä selkeyttä. Ja sä tiedät täsmälleen, että millaisen vaikutuksen sä haluat luoda sun asiakkaisiin. Ja luo sulle semmoinen strategia, toimintatavat eteenpäin. Ja polku menestyvään liiketoimintaan niin kuin muodostuu oikeastaan 3 asiasta. Siihen kuuluu se brändistrategia, sitten tietysti markkinointistrategia, miten sä markkinoit, ja sitten myyntistrategia, eli miten sä myyt. Ja sitten näiden yhteen lasketusta voimasta muodostuu sitten se menestyvä liiketoiminta. Ja toiselle ihmiselle niin kuin todellista arvoa tuottava brändi ei huuda, että kato mua, osta multa, vaan se kysyy enemminkin, että miten mä voin sua auttaa. Ja juuri kysymällä ja kuuntelemalla syntyy sitten se ero, se muistettava ja merkityksellisen brändin ja sitten tuotteittaan tyrkyttävän brändin välillä. Ja kun arvoa tuottava syy on se kaiken lähtökohta, niin silloin seuraus on sulle liiketoimintaa tuottava tulos. Eli toisin sanoen, älä mieti, ostaisiko asiakkaat sun palvelua, suositteleeko ne sua muille, vaan mieti ensin, että miksi sun yritys on olemassa. Ei mietitä rahaa, vaan syvempää tarkoitusta sun yrityksen olemassaololle. Eli miksi sun yritys on olemassa. Eli tämä on arvolupaus, mitä konkreettista hyötyä sun asiakkaat saa sulta. Ja kun tämä on tosi kirkkaana sulla, niin kohtaa se sun asiakkaan syyn kuunnella sua. Ja kun sä oot saanut sun asiakkaan huomion, niin sä voit omalla ajattelulla ja toiminnalla vaikuttaa siihen asiakkaaseen ja muuttaa hänen tapaansa ajatella, jolloin hän saa sitten syyn toimia ja näin sitten raha alkaa liikkumaan. 3. kohtana mulla on hinnoittelu. Eli vaikka sä olisit aloittanut sun yritystoiminnan vasta hiljattain, niin älä alihinnoittele. Halpa hinta vetää puoleensa semmoisia hankalia asiakkaita. Ne vaatii aina vaan lisää ja lisää ja yrittää niin kuin sun omia voimavaroja niin kuin kuluttaa. Ja he ei ole oikeastaan koskaan niin kuin tyytyväisiä mihinkään. Ja myös se, että jos sä alihinnoittelet niin kuin omat tuotteet, niin se näyttää vähän niin kuin mun mielestä epäammattimaiselta ja halvalta. Eli älä myy sun niin kuin aikaasi esimerkiksi, vaan eli tosi monet miettii ainakin uran alkuvaiheesta, että millä tuntihinnalla alkaisi myymään omia palveluita. Niin älä mieti sitä tuntihintaa, vaan myy niin kuin kokonaisuuksia ja myy sitä lopputulosta. Se asiakas saa jotain nopeammin kuin se tekisi sitten itse. Tai sun asiakkaasi saa tosi hyviä tuloksia, eli myy sitä lopputulosta. Mieti vaikka niin, että maksaisitko sä esimerkiksi 1 000 € siitä, että sä laihtuisit vaikka 10 kiloa vuoden aikana, vai maksasitko sä vaikka 2 tonnia siitä, että sä laihtuisit 3 kuukauden aikana. Eli tuloksista halutaan maksaa. Toi on semmoinen, mulla on ainakin uran alkuvaiheella oli tosi vaikeaa miettiä, että nostaisi hintoja ja tuntuu, että mä oon vasta aloittamassa ja enhän mä vielä osaa oikein mitään. Mutta olisi pitänyt vaan aikaisemmin jo tehdä semmoisia kunnon paketteja ja niin kuin uskoo itseensä. Ja
myydä just sitä tulosta ja sitä, että mitä se asiakas oikeasti saa saavuttaa ja miettiä sitä, eikä pelkästään, että paljonko mulla menee aikaa jonkun vaikka logon tekemiseen. Sitten mulla on 4. asiana, mulla on nettisivut. Eli mun mielestä sun kannattaa ja kaikkien yrittäjien kannattaa panostaa niihin omiin nettisivuihin, koska näiden nettisivujen avulla ne asiakkaat löytää sut. Ja ajattele sun nettisivuja vähän niin kuin näyteikkunana, joka houkuttelee niin kuin ohikulkevat ihmiset sisään sun yritykseen. Ja kun ihmiset on sun nettisivuilla, niin luo sinne niitä ostopolkuja ja ohjaa niitä asiakkaita eteenpäin ja tekee sitä ostopäätöstä. Ja pyri aina auttaa sun asiakkaita siellä nettisivuilla ja panosta siihen hakukoneoptimointiin. Ja mä suosittelisin, että sä alkaisit kirjoittaa blogiartikkeleita, jossa sä näytät sitä sun omaa ammattitaitoa. Sä pystyt niiden blogiartikkeleilla avaamaan esimerkiksi sun asiakastarinoita, kertoo, että miten sä pystyt auttamaan sun asiakkaita. Sä pystyt siellä blogiartikkeleissa myös innostamaan sun asiakkaita niin kuin eteenpäin, pääseen niin kuin saavuttaa niiden tavoitteita, ratkomaan niiden ongelmia, antaa niin kuin semmoista innostusta ja kannustusta. Ja sä saat näistä blogiartikkeleista myös helposti niin kuin sisältöä someen. Sä voit hyödyntää niitä samoja vaikka ottaa pieniä katkelmia sieltä blogiartikkeleista ja pieniä osioita sinne someen tai sitten julkaista linkkejä someen. Käy lukemassa mun uusin blogiartikkeli, se kertoo tästä ja tästä mä voin auttaa sua. Näin. Ja kirjoita myös sellaisia blogiartikkeleita, joissa sä vastaat asiakkaan esittämiin kysymyksiin suoraan. Koska mä oon huomannut, että tekoäly nostaa näitä vastauksia ja ehdottaa sun potentiaalisille asiakkaille sua ja sun yritystä niissä vastauksissa. Eli mä nyt ensimmäistä kertaa huomasin, kun mä yhtä uutta semmoista palvelua, mitä mä yritin hahmotella, niin mä tekoälyllä kysyin, että onko tämmöistä palvelua jo olemassa tai että kuka tekee tämmöisiä palveluita. Ja yritin niin kuin omia kilpailijoita etsiä sieltä niin kuin tekoälyn kautta. Ja ihan niin kuin Googlen sen tekoälyn kautta. Ja sitten mä kysyin siellä sitten jossakin kohtaa niin kuin siltä tekoälyltä ihan vaan, että ihan jostakin mun omasta olemassa olevasta palvelusta, niin mulla olikin yllätys, että se tekoäly nosti mun palvelut ja mun nettisivut siihen vastaukseen, että hei, hän tekee juuri tällaista palvelua, mitä sä oot tässä niin kuin etsimässä ja että käypä katsomassa täältä. Että se oli niin kuin semmoinen niin kuin ensimmäistä kertaa, että näin tämä toimii. Eli tekoäly on oikeasti niin kuin tosi hyvä asia yrityksille, jos he vaan osaa käyttää hyväksi sitä tekoälyä, eli että vastaa just niihin kysymyksiin. Miettii vähän, että mitä ne mun ihanne asiakkaat vois kysyä siellä Googlessa esimerkiksi. Että minkälainen se voisi olla se suora vaikka kysymys johonkin ongelmaan. Ja tehdä sen ympärille niin kuin suoraan vastaus sinne omille sivuille. Niin se tekoäly nostaa sen sun vastauksen sieltä vähän niin kuin omaksi vastauksekseen, koska se tekoäly etsii sieltä netistä tietoa. Ja jos siellä on suora vastaus, niin he nostaa ne sun sivut sinne heti ykköseksi ja alkuun. Ja sun ei tarvitse maksaa siitä mitään. Ja se sun asiakashankinta helpottuu ja on ikivihreätä, kun ne nettisivut on hyvin tehty. Eli mä suosittelen tosi paljon, että panostaa niihin omiin nettisivuihin. Ja kehitä niitä sun nettisivuja myös jatkuvasti eteenpäin, että kun ne on kerran tehty ja sitten ne on jätetty sinne, niin se ei toimi, vaan
se Googlekin ymmärtää, että onko niillä nettisivuilla käyty pitkään aikaa niin kuin päivittämässä ja tekemässä niin kuin relevanttia uutta sisältöä ja onko niin kuin katsottu, että ne on ajankohtaisia ja päivitettyä tietoa siellä sivulla, niin kyllä se Google huomaa ne, eli kannattaa pitää niistä nettisivuista hyvää huolta. Ja Google tykkää tuoreesta tiedosta ja just semmoisesta niin kuin asiantuntevasta tiedosta, eli että ei tee liian lyhyitä tekstiä, vaan tekee ihan kunnon vaikka blogiartikkelitekstejä. Vähintään sanoisin, että semmoinen 1200 sanaa, 1500 sanaa olisi tosi hyvä pituus semmoiselle blogiartikkelille. Sitten 5. kohtana mulla on näkyvyys. Se on kuitenkin niin kuin tosi tärkeää, että on niin kuin löydettävissä myös siellä somen puolella, vaikka ei tykkää sitä somea tehdä. Tekisi sitä vaikka ikivihreätä sisältöä, verkostoituu, kommentoi somessa muiden ihmisten niin kuin postauksiin, luo niitä suhteita ja ystävyyssuhteita ja on semmoinen niin kuin oma aito oma itsensä. Ja some on niin kuin tämmöinen pitkän tähtäimen projekti, eli asiakkaita ei saa sieltä ihan hirveän nopeasti. Että sitä voi miettiä vähän niin kuin, että some on vähän niin kuin, mä oon joskus kuullut semmoisen vertauksen, että some on vähän kuin omenapuu. Eli omenaa ei tule sieltä ihan hirveän nopeasti, mutta muutaman vuoden päästä niitä tulee sitten niin tasaisella tahdilla. Eli some on vähän niin kuin tämä omenapuu ja omenasato, mikä sieltä tulee. Ja kannattaa miettiä, että mistä sä saisit asiakkaita nyt, että missä sun asiakkaat on ja mitä ne tekee. Ja oo löydettävissä siellä, missä sun asiakkaat hengailee. Ja tarjoa sun apua. Ja aloittelevat yrittäjät voi aloittaa ihan siitä lähipiiristä, tutuista ja heidän tutuistaan. Kysellä vähän, että haluaisiko joku tämmöistä, mitä palvelua mä vaikka tarjoan. Ja kannattaa hyödyntää just ne alhaalla roikkuvat hedelmät. Eli ihmiset, jotka tuntee sut jo ja tietää jo sut etukäteen, niin heille on niin kuin helpompaa tarjota niitä omia palveluita ihan niin kuin uran alkuvaiheessa varsinkin. Mutta myös myöhemmässäkin vaiheessa kannattaa aina muistuttaa niitä kavereita ja tuttuja, että hei, mitä mä teen, koska se auttaa siihen, että se puskaradio toimii ja ihmiset alkaa tietämään, mitä sä teet ja alkaa niin kuin eteenpäin viemään sitä sun niin kuin tunnettuvuutta ja sitä, että muutkin alkaa tietää, että mitä sä teet. Ja ihmiset puskaradion kautta saa kuulla, että hei, hän voisi olla sopiva tähän. Ja mieti niin kuin sitä myymistä just varsinkin niin asiakkaan auttamisena. Ja ota selvää, että mikä on se heidän niin kuin ongelma ja selvitä, että kuinka iso se ongelma on heille ja kuinka nopeasti he haluaa sen ongelman selvittää. Ja ole kiinnostunut aidosti niistä sun asiakkaista ja pyri oppimaan sun asiakkaista koko ajan lisää ja kuuntele heitä. Ja kysy, että haluaako he kuulla, että miten sä voisit auttaa heitä. Ja kerro, että miten sä voisit auttaa. Ja älä tyrkytä, vaan ole rehellinen, jos susta tuntuu, että se asiakas ei ole sulle hyvä mätsi ja sä et ole ihan paras auttaa häntä, niin ohjaa se asiakas eteenpäin. Ja pyri aina siihen, että sillä asiakkaalle jää aina niin kuin hyvä mieli, että tuleehan sun asiakkaaksesi vai ei, koska hänellä voi olla taas joku joka voisi olla sulle hyvä match. Joku yrittäjä, ystävä tai joku, jolle hän sitten ihan mielellään suosittelee sua, koska on tullut semmoinen positiivinen niin kuin kuva ja tunne susta, kun hän on asioinut sun kanssa. Sitten 6. mulla on täällä listalla tarjousrakenne. Eli tarjoaa asiakkaalle niin kuin erilaisia tapoja edetä eteenpäin sun kanssa. Alkuun on ihan hyvä, että on vain yksi tarjous.
aloittelevilla yrittäjillä. Se on ihan riittävän paljon, mutta sitten kun alkaa varsinkin, nyt on itse on ollut 10 vuotta, niin niitä tarjouksia ja palveluita on alkanut tuleen omaan yritykseen enemmän. Ja mä oon huomannut, että toimii, että on sellaisia niin kuin edullisempia tutustumistarjouksia, missä ihmiset pystyy niin kuin tutustumaan muuhun ihmisenä, että minkälainen mä oon, mitenkä mun kanssa voi työskennellä ja millaista se työskentely on. Ja sitten taas on semmoiset isot kokonaisuudet, jotka sitten tuottaa niille asiakkaille parempia tuloksia, mutta että nämä toimii semmoisena niin kuin kombona. Eli nämä tutustumistuotteiden myynti, niin se kannattaa ehdottomasti automatisoida. Eli se tuo sulle semmoista niin kuin lisämyyntiä ilman, että sun tarvii olla henkilökohtaisesti koko ajan myymässä. Ja sitten keskityt tarjoamaan palveluita, jotka tuottaa sun asiakkaille kaikkein suurimmat tulokset ja suurimman hyödyn, joista saat itse sitten niitä testimoniaaleja helpommin. Eli suositteluja. Ihmiset alkaa suosittelemaan ja sä saat sinne sun nettisivuille semmoisia, että niin suositteluja sun asiakkailta. Ja muista tässäkin kohtaa ottaa aina ensin selvää siitä sun asiakkaan ongelmasta, että kuinka akuutti se ongelman poistaminen sun asiakkaalle on, ja mieti sitten niiden vastausten perusteella aina sun asiakkaalle kaikkein sopivinta tarjousta tai palvelua. Eli ei, että jos esimerkiksi sulla on vain yksi palvelu ja sitten sä juttelet sun asiakkaan kanssa ja sulle siinä keskustelun aikana käy ilmi, että hän voisi hyötyä tosi paljon yhdestä toisestakin jutusta tähän rinnalle. Esimerkiksi, että jos mun asiakas on tullut hakemaan vaikka nettisivuja ja että me otetaan vaikka Zoom-palaveri, että käydään vähän läpi niitä nettisivuja ja sitten siinä tulee ilmi, että hän voisikin hyötyä tosi paljon esimerkiksi, että lähdetään myös sitä yrityksen brändiä suunnittelemaan, niin vaikka mulla ei olisi vaikka yrityksen alkuvaiheessa ollut niin kuin suoraa brändin suunnittelupalvelua, niin mä olisin voinut lähteä niin kuin siinä vaiheessa jo niin kuin kehittämään, kertoa sille asiakkaalle suoraan, että hei, että mulla olisi tämmöinen idea, että jos me lähettäisikin tämän nettisivujen suunnittelun rinnalla kehittää myös sun brändiä, että mitä mieltä olet, että mulla ei ole vielä tällaista palvelua, mutta haluaisit sä olla ensimmäinen tämmöinen asiakas, että katsotaan, että miten tämä voisi mennä. Ja sä saat niinku sen asiakkaan niinku oikealla projektilla luotua itsellesi niinku semmoisen uuden palvelun. Ja se asiakas hyötyy siitä kanssa tosi paljon. Eli se on semmoinen niin kuin win-win situation. Ja sitten kannattaa luoda just niin kuin semmoisia, mä oon tehnyt nettisivuille niin kuin semmoisia esimerkkipaketteja, mitä vois jotkut niin kuin paketit sisältää, mutta sitten mä teen myös tosi paljon asiakkaille itse räätälöityjä paketteja niin kuin ihan asiakaskohtaisesti. Että sen pystyy sitten katsoa vähän omaan tilanteeseen, että mitenkä että onko semmoisia suoraan niin kuin semmoisia peruspaketteja. No niitä on helppo myydä ja helppo ostaa. Semmoisia peruspaketteja, tietää, että mitä siihen kuuluu ja millä hinnalla. Mutta sitten vähän niin kuin oman yrityksen niin kuin kannalta katsoa vähän, että onko ne peruspaketit sulle se kaikkein järkevin juttu vai onko sitten enempi, että kannattaako räätälöidä niitä paketteja, mutta silti kannattaa siellä vaikka nettisivuilla olla joku esimerkki, kokonaisuuspaketti, että mitä se vaikka kustantaisi ja näin. Niin se tuo semmoista niin kuin, että suhun otetaan ehkä helpommin yhteyttä, kun ne jotenkin vähän tietää, että missä hintahaarukassa kuljetaan ja mennään. Ja se niin kuin tuo semmoista niin kuin läpinäkyvyyttä siihen asiakaspintaan. Ne tietää, että minkälaisia palveluita sä tarjoat. Ties. Sitten mennään eteenpäin. 7. kohtana
mulla on täällä listalla, että myynti ilman stressiä. Ja mä oon tosi monta kertaa jo sanonut tässä tämän liven aikana, että ajattelen, että se myynti on toisten auttamista, mutta se on vaan niin totta. Ja kannattaa myös ottaa siitä myynnistä itsestään niin kuin paineet pois, eli ajatella, että se on oikeasti niiden asiakkaiden auttamista. Sen myyntitilanteen niin kuin se kärki tai se pointti ei ole, että mä saan myytyä, vaan että mä saan autettua sitä asiakasta. On se sitten eteenpäin jonnekin muualle tai sitten sun omien palveluiden ja tuotteiden pariin. Ja kannattaa valita niin kuin itselleen sopivimmat myyntitavat ja kanavat, jotka tuntuu susta mukavilta ja eikä ole semmoista niin kuin pakkopullaa. Ja kun se markkinointi on mukavaa, niin se heijastuu myös sitten siihen sun tekemiseen ja myös niille asiakkaille. Semmoinen itsevarmuus, selkeys ja ne omat rajat vähentää stressiä. Ja se, että sä kehität sun omaa mindsettiä. Ja sun oma identiteetti on tosi ratkaisevassa asemassa, että miten sä suhtaudut siihen stressiin. Että mitä asioita sä arvostat elämässä, miten sä arvostat esimerkiksi rahaa. Money mindset tulee tässä vastaan. Ja miten sä otat askeleita eteenpäin. Ja mitä sä jätät tekemättä. Ja mitä sä valitset tehdä ja millainen ihminen sä valitset olla. Ja raha vastaa täysin siihen sun omaan energiaan ja sun omiin valintoihin, että mitä sä teet. Ja kun sä kehityt ja sun yrityksessä kehittyy, niin myös raha sitten seuraa perässä. Ja kerro avoimesti sun palveluista ja pyri eroon sellaisesta ajattelusta, että en kehtaa, en halua olla tyrkky, vaan tee tarjouksia riittävän usein. Ja tuntuuko susta, että myynti on sulle ihan niin kuin luonnollista, että se on ihan niin kuin normaalia, että joka viikko tai oikeastaan olisi hyvä, että joka päivä tekisi jonkin sortin myyntityötä. Sitten tämä myynti ilman stressiä, niin jos on semmoista hyvin stressaavaa tyyppiä, että vähän niin kuin tosi helposti stressaantuu, niin on olemassa sitten erilaisia stressihallinnan työkaluja, meditaatioita, energiatyöjuttuja ja rauhoittumista ja semmoista lepoa. Hyvä ruokakin vähentää stressiä, että huolehtii itsestä ja on se oma hyvinvointi on niin kuin tärkeää, ne harrastukset ja palautuu siitä työstä. Ei tee liikaa työtä, niin se on myös niin kuin semmoista stressiä alentavaa. Muistaa, että ne on tosi tärkeitä juttuja yrittäjyydessä. Sitten 8. juttuna mulla on ajankäyttö. Eli mä oon tehnyt ainakin itse aina, kun mä mietin, että mihin mä mun aikani käytän mun yrityksessä. Niin mä oon oikeastaan jakanut ne semmoisen niin kuin 3 osaan, niin kuin punaiseen, siniseen ja mustaan kategoriaan. Eli punaisessa kategoriassa mulla on niin kuin ne kirjanpitojutut ja laskutusjutut ja nettisivujen ylläpitojutut ja tämmöiset niin kuin hyvin käytännölliset, mitä on vähän niin kuin pakko tehdä, mutta ne voi tehdä jo myös joku muukin jutut. Mutta koska mä oon yksinyrittäjä, niin mä pyrin tekemään näitä punaisia juttuja, eli kirjanpito, laskutus, nettisivujen ylläpito ja muut, niin mä teen niitä yksin, mutta pyrin, että niitä tekisi mahdollisimman vähän, tai että tekisi niin kuin vaikka tietyn ajan päivästä, vaikka 15 minuuttia tai puoli tuntia, kuinka paljon se nyt sitten onkaan, että kuinka paljon tätä hommaa on. Mutta pyrkisi siihen, että ei käyttäisi sitä aikaa ihan hirveästi näihin punaisten asioiden tekemiseen. Sitten sinisessä kategoriassa on sitten asiakastöiden tekeminen, myyminen ja markkinointi. Ja sitten taas tähän mustaan kategoriaan
siihen kuuluu brändääminen, itsensä kehittäminen ja semmoiset niin kuin aamurutiinit, koska identiteetin ja energian kehittäminen, se mindset-työ on tosi tärkeää. Ja sitten niin kuin uuden oppiminen, niin ne kuuluu tähän mustaan kategoriaan. Ja kannattaa tosiaan pyrkiä tekemään sinistä ja mustaa kategoriaa vähän niin kuin 50-50, eli puolet kumpaakin. Eli siniset tehtävät, eli ne asiakastyöt, myyminen ja markkinointi, niin ne vie sun yritystä eteenpäin ja tuo sun yritykselle sitä tärkeää kassavirtaa. Se on tosi tärkeää. Ja ne mustat tehtävät taas hyödyttää sua ja sun yritystä tulevaisuudessa. Eli ne rakentaa sitä sun brändiä, tunnettuutta, itsensä kehittämistä kurssien avulla ja muuta. Että sä viet koko ajan itseäsi eteenpäin ja kehität sitä yritystä eteenpäin. Ja sitten kun sä oot kirjannut ylös, että mihin sun aika kuluu, kuluuko ne punaisiin, sinisiin vai mustiin tehtäviin, kato vähän sitä suhdetta, että kuinka paljon sulla kuluu aikaa oikeasti mihinkäkin. Ja yritä balanssoida se vähän niin kuin, että punaiseen tehtävään tulisi mahdollisimman vähän aikaa käytettyä, ja sitten siniseen ja mustaan tulisi sitten kumpaankin vähän tasapuolisesti 50-50. Ja luo tämän jälkeen sitten suunnitelma, että mihin asioihin sä aiot niin kuin kohdistaa sun ajan eteenpäin. Tai niin kuin jatkossa kohdistaa sun aikas. Että jos sulla on ollut vaikka vähän epätasapainoa tuossa, että myyminen ja markkinointi on ollut vähemmällä, että voisiko se ollut vaikka 20% ajasta teet sitä, ja sitten vaikka itsensä kehittämistä ja tämmöistä suunnittelutyötä ja muuta, niin sitten vaikka enemmän, vaikka 70%, niin sitten sä siitä pystyt näkemään, että sun kannattaisi niitä vähentää ja tehdä enemmän sitä myyntiä ja markkinointia. Ja sitten kannattaa miettiä myös semmoisia, että onko sulla oikeasti semmoisia tehtäviä, jotka sä luokittelet vähän niin kuin turhiksi, koska ne ei vie sun yritystä eteenpäin. Ja sitten on kumminkin tärkeää, että ei tee liikaa siinä yrittämistä, miettii vähän, että kuinka paljon sä haluat tehdä töitä viikon aikana. Ja että sä pystyt kunnolla palautumaan ja kuuntele sitä sun omaa jaksamista. Yes. Sitten mulla on 9. kohtana täällä energiavuodot. Eli kirjaa vähän niin kuin ylös just, että mihin se sun aika kuluu, mihin se energia vuotaa. Ja muista itsellesi se sun oma päämäärä ja ne tavoitteet. Ja muistuta itsellesi mielellään joka aamu nämä sun päämäärä ja tavoitteet. Eli mulla on ainakin ensimmäisten asioiden niin kuin tehtävälistalla joka päivä on se muistuttaa, että mikä on se oikeasti se juttu, mitä kohti tässä kuljetaan ja mitä asioita mun kannattaisi tehdä vaikka tämän päivän aikana, jotta mä pääsisin taas askeleen tai pari kohti eteenpäin sitä mun tavoitetta ja sitä päämäärää. Ja katso, että käytätkö sun energian ja ajan optimaalisesti sitten näihin asioihin. Ja tosiaan ei ole tarkoitus tehdä töitä enemmän ja pala loppuun, vaan että sopivalla tahdilla. Ja mietin myös, että miten sä pystyt tekemään ne asiat järkevämmin ja niin kuin vähemmässä ajassa. Tee automaatioita ja näin. Ja mietin myös, että mitkä asiat niin kuin lisää sun energiaa, mitä sä niin kuin haluaisit tehdä enemmän ja mitkä taas vie sulta sitä energiaa. Että mitkä on tosi niin kuin raskaita ja uuvuttavia asioita, niin yritän niin kuin kääntää sen sun oman bisneksen jutut niin, että sä sait tehtyä enemmän sit niitä asioita, jotka tuo sulle energiaa ja ottaa sellaisia asiakkaita sun yritykseen, jotka tuo sulle energiaa, eikä vie niitä sulta pois. Sitten viimeisenä 10. asiana mulla on, että miettiä vähän, että onko se sun yritys, niin onko se sun unelmabisnes vai onko se tämmöinen kuin selviytymisbisnes. Eli yrittäjyyden ei pidä olla niin kuin stressaavaa eikä aikaa vievää eikä semmoista niukkuudessa elämistä, selviytymistaistelua, vaan niin kuin kannattaa rakentaa itselle niin kuin selkeä
stressitön ja sielukas unelmabisnes sun omilla ehdoilla. Ja mä oon tehnyt sulle tämmöisen unelmabisnes-checklistin, josta sä pystyt helposti tarkistamaan, että onko sä sun yrittäjyydessä oikealla polulla ja kuinka hyvin sä oot pystynyt rakentamaan itselle sitä unelmabisnestä. Ja voisin laittaa siitä checklististä tonne chattiin linkin. Mä laitan tämän myös sähköpostiin, jos olette listalla, mutta tuolta voi ladata tämän oppaan tai checklistin. Ja voi käyttää tätä apuna siinä, että vähän niin kuin katsoo, että kuinka paljon on kaikkea tekemistä, että saa tehtyä sitä niin kuin omaa bisnestä sinne unelmabisneksen suuntaan enempi. Ja on tosi tärkeää, että me rakennetaan sitä omasta bisneksestä sellainen, joka niin kuin tukee sitä meidän omaa elämää. Ja mä mietin myös paljon, että mikä voisi olla sulle sellainen selkeä seuraava askel eteenpäin. Ja mä aloitan tänään tässä meidän Facebook-ryhmässä semmoisen sielukas näkyvyyshaasteen. Eli tämän tarkoituksena on auttaa sua eteenpäin niin kuin seuraavan 10 päivän aikana, ja mä postaan ryhmään semmoisia haastepostauksia päivän aiheesta, ja sitten jokaisena päivänä on semmoinen pieni tehtävä, minkä sä voit tehdä. Ja tämän tehtävän tarkoituksena on just, että sä mietit sun yritystä eteenpäin ja saat vietyä asioita vähän selkeytettyä ja jämäköitettyä, vähän saat itsellesi auki mietittyä asioita, että mitä sä oikeastaan haluat ja minkälainen bisnes olisi sulle niin kuin tosi hyvä. Ja sä voit vastata näihin tehtäviin, että kun kommentoit sinne tai laitat vaikka kuvan, että sä oot tehnyt tämän tehtävän, jos ne on semmoisia tehtäviä, niin voit postata kuvan sinne kommenttiosioon. Ja kannattaa kommentoida ja tehdä näitä tehtäviä, koska mä ajattelin tai aion palkita kaikki ahkerimmat kommentoijat ja tehtävien tekijät niin haasteen lopuksi niin yllätyslahjalla. Eli kannattaa olla ahkera ja kommentoida ja tehdä näitä tehtäviä ja olla muutenkin semmoinen aktiivinen siellä ryhmässä, niin mä kyllä huomaan ne aktiivisimmat yrittäjät ja mä haluan palkita aina sitä aktiivisuudesta. Ja mä oon ajatellut, että tämän päivän ensimmäinen haastetehtävä on niin kuin esitellä itsensä ja yrityksensä. Ja sä voit tehdä tästä myös niin kuin oman postauksen sinne ryhmään. Ja kannattaa verkostoitua ja kommentoida niitä muiden postauksia ja tehdään tästä synttäritapahtumasta niin kaikille niin kuin sellainen hyödyttävä ja positiivinen sosiaalinen tapahtuma ja yritetään saada niitä meidän omia bisneksiä eteenpäin. Sitten mulla on ajatuksena julkaista ensi viikolla ryhmässä, ensi viikon tiistai, keskiviikko ja torstai, on semmoinen 3-osainen menestyvän yrittäjän mindset-minikurssi. Ja mä oon tehnyt tämän minikurssin aikoinaan, kun mä perustin ryhmän sielukkaat superyrittäjät, niin 2019 kohan se oli. Joo, silloin mä oon tehnyt tämän kurssin, mutta mä ajattelen nyt synttäreiden kunniaksi mä aion julkaista sen kurssin sinne alustalle nyt uudelleen, koska se kurssin sisältö on edelleenkin relevanttia ja ajankohtaista ja se auttaa sua sun oman mindsetin kehittämisessä eteenpäin ja saa vähän ajatuksia niin kuin selkeytymään niin sanotusti. Ja jos mä mietin tätä 10 vuoden yrittäjyyden taivalta, niin mä oon huomannut, että tosi usein meillä yrittäjillä on oikeastaan niin kuin 2 asiaa, jotka niin kuin pitää meitä jumissa ja jarruttaa meidän omaa tekemistä ja meidän niin kuin yrityksen menestymistä. Ja se ensimmäinen asia on oikeastaan niin kuin se itse, se yrittäjä ja sen oma mindset ja sen ne omat ajatukset siitä, että
kehtaako ja uskaltaako ja onko mä tarpeeksi hyvä ja osaanko mä ja nämä tämmöiset ajatukset. Mä en tiedä, jotkut on tosi itsevarmoja, mutta olen huomannut, että monet mun asiakkaat on just näitä, jotka miettii, että miettii tosi paljon, että mitä muut ajattelee ja ajattelee asioista ja näin. Ja se on tosi harmi. Ja mä mietin, että ja just semmoinen niin kuin omien ideoiden sabotoimet, jos on niin kuin miettinyt, että nyt mulla on tosi hyvä idea, mä teen tämän, niin sitten alkaakin seuraavana päivänä tai viikon päästä miettimään, että olikohan se nyt sittenkään hyvä idea ja että rupeaa niin kuin vähättelemään itseensä ja sitä omaa osaamistaan. Mutta niin kuin yrittäjän täytyy oikeasti olla niin kuin vähän niin kuin semmoinen tyrkky ja kertoa itsestään ja olla löydettävissä. Ja niin kuin kannattaa kehittää sitä omaa mindsettiä ja sitä omaa sisäistä ajattelua. Mitä sä niin kuin ajattelet itsestäsi ja osaamisesta ja oot niin kuin ylpeästi oma itsesi ja ylpeä sitä omasta tekemisestä ja niistä, miten sä autat sun yrittäjää olla niin kuin, oot niin kuin selkeästi semmoinen niin kuin oma itsesi ja niin kuin, että sä et välitä, mitä muut ajattelee ja sä teet, vaikka somessa tulisi joku sanoa ilkeästi tai jotain, niin se on vaan se polku oikeastaan, mitä varmaan kaikki yrittäjät käy yrittäjyydessä läpi, että just se niin kuin esillä oleminen, semmoinen, kun se meille suomalaisille ei ole mitenkään hirveän helppoa, että me ollaan tosi niin kuin luonnostaan semmoisia, että ehkä vähän niin kuin meillä on luonnostaan niin kuin taipumus niin kuin pienentää meidän niin kuin itseämme muille ja olla vähän niin kuin näkymättömissä. Mutta ei kannata, eli kannattaa sitä omaa mindsettiä tosiaan kehittää ja sitä itsevarmuutta ja sitä omaa energiaa, miten sä tuut esille ja miten sä oot. Ja toinen syy oikeastaan, mitä mä oon miettinyt tai mitä mä oon huomannut, että mikä voi jarruttaa yrittäjien tekemistä on just se oma brändi. Eli brändiä ei ole suunniteltu, niitä perustuksia ei ole tehty niin kuin selkeiksi ja vahvoiksi. Tai sitten se brändi saattaa puuttua kokonaan. Ajatellaan, että mulla on vaan tämmöinen pieni yritys, että en mä tarvitse mitään brändiä, mutta sittenhän se menee niin, että muut määrittelee sen, että minkälainen brändi sulla on. Ota ne ohjat omiin käsiin ja ala suunnittelemaan itsellesi omaa brändiä. Ja jos esimerkiksi on suunnitellut yrityksen alkuaikoina jo brändin, mutta jos siitä on vaikka tosi monta vuotta jo aikaa, niin se ei välttämättä ole enää ajan tasalla se brändi, eli kannattaa kirkastaa ja sitä kohderyhmää selkeyttää itselleen nyt uudelleen ja sitä unelma-asiakasta, mikä on se sun pääasiallinen tuote tai palvelu, jota sä tarjoat ja puhutko sä siitä eniten sun asiakkaille ja mikä on sun arvolupaus sinne sun asiakkaille. Ootko sä kunnolla miettinyt, että miten sä pystyt sun unelma-asiakasta auttamaan ja viestitkö sä siitä selkeästi? Ja miten sä tuot sun brändiä esiin ja osaatko sä kertoa tarinoita ja onko se tarinankerronta sulle semmoinen helppo juttu. Se tarinankerronta on kumminkin se, joka niin kuin, se tuo tosi niin kuin vahvasti sun omaa yritystä ja brändiä ja sitä, kuka sä oot, niin esille. Ja se vetoo tosi niin kuin paljon asiakkaisiin, että jos sä osaat kertoa sun omaa tarinaa ja mitä sä teet, miten sä pystyt auttamaan. Ja vähän omia kokemuksia ja muuta, sun asiakkaiden kokemuksia kertoo muille. Ja sitten, että onko sulla se selkeä suunnitelma sun yrityksessä. Niin se on myös semmoinen tosi tärkeä juttu.
Ja unelmabisnes ei synny niin kuin tekemällä enemmän, vaan se syntyy niin kuin tekemällä oikeita asioita selkeästi. Ja mä en halua jättää sua yksin näiden asioiden kanssa, vaan mä haluan tarjota sulle erilaisia vaihtoehtoja päästä eteenpäin. Et jos sä haluat alkaa tekemään yhteistyötä mun kanssa, niin mä tässä synttäreiden aikana laitan erilaisia tarjouksia myös tulemaan sinne ryhmään ja sitten myöskin sinne sähköposteihin. Ja teen myös erillisen videon niistä erikseen. Mutta nyt meillä alkaa olla tunti käytynä tai tunti on käytetty aikaa tähän mun synttäriliveen. Ja mä voin lyhyesti sanoa vaan, että mitä ne eritasoiset vaihtoehdot on, niin on tämmöiset, että sä voit tehdä itse täysin, eli mä tarjoan erilaisia verkkokursseja ja muita, mitä pystyy brändiä suunnittelemaan itse tai sitä mindsettiä kehittämään itsenäisesti. Tai sitten on se, mä tarjoan tällaisia, mitä me voidaan tehdä yhdessä, eli voidaan lähteä rakentamaan sitä unelmabisnestä yhdessä erilaisten valmennusten ja strategiapalveluiden avulla. Tai sitten on semmoisia palveluita, mitä mä pääasiassa teen sitten niin kuin mun asiakkaille, esimerkiksi erilaiset suunnittelupalvelut, brändisuunnittelu, nettisivujen suunnittelupalvelut ja muut. Mutta mä kerron niistä sitten ryhmässä nyt tämän synttärin 10 päivän synttärispektaakkelin aikana sitten enemmän niistä. Mä teen niistä oman osion. Jos oot kiinnostunut tekemään yhteistyötä mun kanssa, niin se olisi aivan ihanaa. Jes, mutta me aletaan nyt lopetteleen tätä liveä. Ja jos sulla tulee ihan mitä vaan kysymyksiä tai mitään, niin oo yhteydessä. Mulle voi lähettää aina sähköpostia milla@millainendesign.fi tai sitten sinne Facebook-ryhmään Sielukkaat superyrittäjät laittaa kysymyksiä, kommentteja. Saa jakaa kaikkea omaa yrittäjyystarinaa, olisi ihana kuulla, miten teidän yrittäjyys on alkanut, mitä haasteita, ongelmia teillä on ollut yrittäjyydessä, mitä kokemuksia teillä on. Ja herättää keskustelua muiden yrittäjien kanssa ja olla tämmöistä niin kuin positiivista yhteistä juttua. Mun mielestä me tarvitaan Suomessa semmoista yhteisöllisyyttä ja me yrittäjät pidettäisiin yhtä ja oltaisiin toistemme tukena. Ihanaa, että oot ollut mukana ja mut lopetellaan tämä synttärilive tähän. Ja nähdään muissa liveissä ja ryhmässä ja jes. No niin, moikka!